Lapsista ja nuorista ei saa mun mielestä säästää sen takia, koska se vanha klisee siitä, että lapset ja nuoret on tulevaisuus, niin pitää hyvin paikkaansa. Ja se, että me leikataan nyt ennaltaehkäisevistä palveluista, niin mä luulen, että me joudutaan tulevaisuudessa maksamaan se raha ihan yhtä lailla takaisin. On tärkeää, että me pidetään huolta siitä, että meidän lapset ja nuoret pääsee kiinni tähän yhteiskuntaan ja työelämään jo niin kuin nuorena. Nyt kun tämä taloustilanne on tosi vaikea, me joudutaan miettimään, että mihin meidän rahat riittää ja mihin ne ei riitä, niin mä koen, että toisaalta se on tosi haastava tilanne, mutta toisaalta se myös antaa meille paljon hyviä mahdollisuuksia. Niin kuin vanha sanonta sanoo, että silloin kun rahasta on niukkaa, niin silloin joudutaan miettimään asioita kokonaan uudella tavalla, ja mä koen, että siihen meidän kunnissakin täytyy ryhtyä. Mä uskon vakaasti siihen, että me voidaan säilyttää tämä nykyinen palvelutaso, jos me vaan uskalletaan tehdä asioita toisin. Se, että me muutetaan niitä hallintorakenteita, mitkä on palveluiden takana, ja toisaalta se käytännön tuottamistapaa, niin mä luulen, että me voidaan saada sillä hyviä tuloksia. Nyt meidän täytyy vaan pystyä semmoiseen innovatiiviseen ajatteluun ja ajatella sitä, että kokonaan sen laatikon ulkopuolelta, että mitä me voitaisiin tehdä toisin. Nyt on tärkeää, että päättäjät pystyy tämmöisenä vaikeinakin aikoina tekemään päätöksiä, jos katsotaan pidemmällekin kuin vaan tähän vuoteen tai tulevaan taloussuunnittelun kautta. Ja meidän täytyy katsoa pitkälle. Me ei saada tehdä nyt semmoisia päätöksiä, joilla me nyt säästetään, mutta jotka tulevaisuudessa aiheuttaa meille kuluja. Nyt pitäisi pystyä semmoisiin innovatiivisiin päätöksiin uudistamaan niin päätöksentekomenetelmiä kuin palveluiden tuottamismallejakin. Nyt tarvitaan oikeasti sitä, että jokainen kunnan ja kaupungin valtuutettu osallistuu näihin talkoisiin ja miettii, mitä voitaisiin tehdä toisin. Meidän pitää myös pitää huolta siitä, että sukupolvien välinen tasa-arvo säilyy. Me ei voida jättää kaupunkien taloutta niin huonoon jamaan, että se on tulevien kuntalaisten nykyisten nuorten maksettavissa, vaan siitäkin täytyy pitää huolta, mutta kuitenkin meidän täytyisi tehdä tämä kaikki inhimillisesti ja uudella tavalla.